Tänään aloitellaan parin päivän kalastusrupeamaa Konneveden koskilla. Ollaan Taikinaisella ja Karinkoskella. Nämä kosket sijaitsee kuuluisien Siikakosken ja Kellankosken välissä ja tämäkin on oleellinen osa villin suurtaimenen kulkureittiä, joten meillä on hyvät mahekset täältäkin löytää jotain vauraita taimenia. Kokonaisuudessaan Rautalammen reitti on todella upea aluetta kalastaa, että vedet on kirkkaita, mahdollisuudet ison kalan on aina läsnä. Nämäkin kaksi koskea on niskoiltaan todella leveitä ja näkyy selvästi paljon paikkoja, missä isompi paikkataimen voisi odotella sitä vielä. Keli on tänään aika aurinkoinen ja todella lämmin päivä, että oletettavasti se taimen on aika passiivisena jossakin montun pohjassa tai jossain. Koitetaan kuitenkin sieltä saada sen verran ärystettyä, että saadaan joku puremaan. Kyllä, syvää vettä täytyy lähteä onkimaan. Mukava päästä taas kirkkaisiin vesiin kalastamaan. Monesti täällä keskisen ja eteläisen Suomen puolella tahtoo olla vähän ruskeita nuo vedet, mutta täällä ne on kyllä aivan kirkkaita. Monet puhuu Taikinaista enemmän semmoisena harjuskoskena, mutta täältä liikkuu myös paljon legendoja, missä isompi taimen on kattonut siimat. Puhumattakaan isoista hauista, mitä tässä Välisuvannossa sitten asustaa. Välisuvante on täynnä isoa haukea. Joo, aika me lähdetään koittamaan, että mitä se löytyy. Tehdään näin. No, äsken kävi tossa tommonen ihan hyvän tuntunen taimen tarahtumassa siiman päässä. Annan tän vaapu upota virran mukana ja sitten kun tuossa on vähän vaikuttaa, että tuossa voisi olla sellainen monttu tuossa virran laidasta, niin pitkällä upotuksella vaappu syvään vaan ja sieltä tärähti pariksi potkusta kiinni. Harmi kun ei pysynyt kiinni, olisi varmaan ollut ihan komea taimen. No niin, saatiin ensimmäiset heittelyt tuossa heiteltyä Taikinaiselle. Saaliksi tuli ihan mukava määrä pieniä taimenia ja yksi vähän parempi tärppi oli taimenelta tuossa Taikinaisen loppuliuussa teroille. Se ei valitettavasti tullut ylös, mutta mä nostelin tosiaan niitä pikkutaimenia nymfeillä tuosta. Ja kaiken hyvän lisäksi sieltä sattui tommonen ihan mukava joku 43-44 senttinen harjus iskemään tuosta Taikinaisen niskalta nymfiin. Ja sen mä sain sitten ihan haaviin asti. Reissu on lähtenyt oikein mukavasti siis käyntiin ja nyt lähdetään sitten Karinkoskelle kokeilemaan, että onko siellä samantyyppinen ilmiö havaittavissa vai miten menee.
Pitää ottaa, kunhan saa harvinaista kuvaa suusta heittämästä virvelillä, niin pitää ottaa videolle. Sitä pitää vähän kokkele, jos ite on vaapun tehnyt. Kala tämäkin. Aurinko rupeaa pikkuhiljaa laskemaan, niin pikkuhiljaa voisi olla se ison taimenen ikkuna oikeasti käsillä. Toivotaan, että tuolta nyt löydetään semmonen iso taimen mamma. Vaikeita on tähän mennessä ollut niin yhtään paremman kokoisen taimenen kanssa, mutta sitä se monesti on. Kova luotto on näihin yön hämäriin tunteihin. Sieltä se löytyy. Lähdetään katsomaan. Tää on just tämmönen 20 senttinen. On muuten pikkusen komeet pilkut tällä kaverilla. Ai ja prototyyppi vieheen. Tulee vielä kuule tulevien vuosien ykköshitti tästä uudestaan. Saadaan vaan miehen valli valmiiksi. Joo, kyllä se hämärässä käy vähän haasteelliseksi tää kahlaaminen. Ei näe enää yhtään mihin asti. Pelkäsin jättä mulla on homma. Uusi päivä ja uudet kujat. Ei se tule eilen mitään isompia taimenia, mutta onneksi meillä on tässä vielä toinen kaunis päivä aikaa paiskoon. Niilo ei tonne vielä nukkumaan ja mä lähden pikkuhiljaa tästä vetämään kahlukamojen päälle ja keittelemään meille aamukahveja, niin saadaan päivä kivasti käyntiin. Ja kyllä eilenkin oli yksi havainto vähän paremmasta kalasta. Tuossa kävi tällaimassa taikinaisen loppuliuussa, mutta ei jäänyt vielä kiinni. Toivotaan, että tänään saadaan sitten jäämään ihan kiinni asti ja saadaan kuvattavaksi asti rannalle. Ei jäänyt kiinni, mutta tuntui ihan kun kävi suussa vielä hypyn kanssa haki. Nyt se löytyi mihin ne ottaa. Taas! Löi ohi! Mitä sulla kävi oikein? Joo, vähän tuo kahluukenkä antautui tässä kovassa kalastuksessa. Täytyy sitten kehitellä pikku purkkapatenttia tähän, että katsotaan saataisiko remmillä korjattua kahluukenkä taas kalastuskuntoon.
ei tarvitsisi kuitenkaan kalastusta keskeyttää tämmöisen pikku accidentin takia. Päästään tosta pari kierrosta hihnaa ympäri ja sitten pujotetaan soljesta lävitä ja katsotaan, että jos rupes kestämään taas. Vetää se tiukalle, niin eiköhän sinne pysy ja pistetään tuossa remmi pääville tonne piilaan. Kyllä kalastus jatkuu. Joo, näillä Konneveden koskilla on perinteisesti 3 tunnin rauhoitus keskellä päivää 12.3. Ja nyt tämän rauhoituksen aikana me lähdetään tuohon Konneveden keskustaan vähän tankkaamaan ruokavarastoja ja koitetaan parsia toi Niilon kenkäkasaa, jos keksittäis joku vähän remmiä tukevampi ratkaisu. Pääsis poikasit taas turvallisemmin kahlailemaan tonne koskeen. Joo. Me ollaan menossa tonne Taikinaisen toiselle puolelle hakemaan tosta kalastukseen tarkoitettua venettä alle. Päästään vähän eri puolilta Taikinaista Jakarinkoskeen heittelemään sitten. Mahdollisesti käydään myös siinä Suvannossa vähän hiusaamassa haukimammoja, jos sattuisi joku isompi tärähtämä. Katsotaan mitä tässä keksitään iltapäivän aikana. No mitä, tappi puuttuu? Tappi puuttuu. Varmaan hyvässä tallessa. Kinnissä. Kalaa tuoksi heti. Lumpaiden toiselta puolelta. Huono häly. Ja. Kyllähän siinä oli toinen, niin sanoo. Vielä vähän pienempi. Irtosko sopivasti? Se löi nätisti pintaan. Ihan pikkunen ahven. Oi pojat. Uhuhu.
1,4 kiloa ja tää punnutettua haavi sitten vielä. Haavi painaa 350 grammaa. 1050 grammaa ahventa. Kilon rajarikki ensimmäistä kertaa moneen vuoteen. Nättiä. No, muuten ihan komea hauki. Iso oli siellä metrin työtemillä ja ison ahmen 1050 grammaa. Kappalemääräskin tosi hyvin oli ihan hyvä hauki. Siitä olisi voinut tärähtää paljon isompaa ja paljon enemmänkin vielä kalaa. Ihan kiva tommonen helteisen iltapäivän ajanvieto tossa. Menikin aurinko sopivasti pilveen, niin alkaa vähän taimenenkin kalastuksen kannalta näyttämään valosammalta. Ainakin meidän silmissä. Nyt on hauet kalastettu ja kahvit juotu. Nyt suunnataan takaisin Karinkoskelle kokeilemaan, että jos taimenet olisi ruvennut aktivoitumaan. Pilvinen keli on aina lupaava näissä hommissa. Joo, kyllä se nyt näyttää olevan niin, että taimen on tänään miestä fiksumpi kyllä. Koska se selkeästi on taimen ja se lyö pintaan. Välillä käy hypyn kanssa kokonaan ilmassa, mutta ei kelpaa mikään, mitä mulla muuta löytyy pakista. Kyllä se vaan välillä pistää kalastusmielen nöydäksi. Oisin tää tylsäys taas aina liian helppoa. Välillä näin ja seuraavalla kerralla taas iso taimen tuntuu huomattavasti paremmalta. Vai sä lähdet kalaa? Mä jään syömään mustikon.